Tervetuloa minunkin puolesta kuulemaan ja oppimaan aineiston avaamiseen liittyvistä haasteista, työkaluista, juridisista seikoista. Meillä on myös muutama keissi tässä mukana. Ihan hetkinen. Joo, on jo hyvä. Tarkistin vaan, että ensimmäinen kalvo on siinä. Joo, ihan ensimmäiseksi mä ajattelin muistuttaa muutamalla sanalla mieliin tästä opetus- ja kulttuuriministeriön vuonna 2014 käynnistämästä hankkeesta tiedon saatavuuden ja avoimen tieteen edistämiseksi. Se on varmasti teille monelle tuttu, mutta keskeistähän siinä on tämä lupaus ja tavoite, että vuoteen 2017 mennessä Suomi nousisi yhdeksi johtavista tieteen ja tutkimuksen avoimuuteen, yhdestä johtavista maista liittyen tieteen ja tutkimuksen avoimuuteen. Siinä myös korostetaan asioita, sellaisia asioita kuin tämä luotettavuus, tieteen ja tutkimuksen luotettavuus, myös tämän avoimen tieteen ja tutkimuksen toimintatavan sisäistäminen ja myös tämä vaikuttavuus. Saanko mä seuraavan kalvon? Kaiken kaikkiaan tässä on sitten kyse, että poistettaisiin näkyvät ja toisaalta myös tämmöiset keinotekoiset esteet sen tieltä, että avoimia toimintamalleja käytettäisiin tieteellisessä tutkimuksessa. Seuraava. Tämä on teille tuttu. Toimintamallien avoimuutta mitataan kypsyystasolla, ja kuten näette, niin tällä ylimmällä tasolla ei ole vielä yksikään yliopisto, ja siinä on kaikilla yliopistoilla varmasti työsarkaa, että päästään ylöspäin ja eteenpäin avoimuudessa. Seuraava. Turun yliopistossa on käynnistynyt tämmöinen Open UTU-projekti. Avoin tiede on keskeisesti esillä myös meidän uudessa strategiassa. Se on itse asiassa yksi tämän strategian toimenpideohjelma, ja me pyritään niin kuin monelta taholta katsomaan tätä kokonaisuutta. Tämä Open UTU kehittää paitsi tutkimusaineistojen julkaisemisen ja menetelmien avoimuutta, myös antaa tähän liittyvää koulutusta ja kehittää sitten tutkimuksen kokonaisarkkitehtuuria Turun yliopistossa. Täällä on paljon rajapintoja luonnollisesti, paitsi hyvän tieteelliseen käytäntöön, tutkimuksen infrastruktuureihin, myös tähän digi-UTU- tai digitalisoitumiseen liittyviin haasteisiin. Ja tässä näettekin tässä kalvossa nämä osakokonaisuudet, osat, joista tämä koko Open UTU koostuu. Sinisellä on ne palikat, jotka varsinaisesti tässä Open UTU-hankkeessa käsitellään, mutta että meillä on sitten toisaalta menossa myös erilaisia toimenpiteitä, jotka liittyvät tutkimusinfrastruktuureihin ja hyvään tieteelliseen käytäntöön. Nämä kulkevat hyvin paljon käsi kädessä. Tätä työtä tehdään yliopistolla siten, että meillä on ohjausryhmä ja sitten meillä on tämmöinen työrukkainen projektiryhmä. Ja tämä projektiryhmä kootaan aina sitä osaa varten, jota kulloinkin viedään eteenpäin. Me ollaan nyt todellakin käyty tätä datapolitiikka-osiota, josta sitten tänään kuullaan varmaan enemmän, mutta että nyt seuraavaksi sitten tavoitteena on tarkastella julkaisupuolta. Datapolitiikan sisällöstä ihan parilla sanalla, että se paitsi sisältää lähtökohdat datan avoimuuteen ja hallintaan, niin siinä korostetaan myös sitä, että jokainen yliopistolainen on itse asiassa vastuussa näistä asioista. Siellä on myös lainsäädännöllisiin ja eettisiin näkökulmiin kiinnitetty huomiota, samoin datan hallinta infrastruktuuriin. Meillä on tarkoitus järjestää ja tarjota mahdollisimman paljon koulutusta, perehdytystä, antaa ohjeita. Me
toivotaan, että me voidaan viestittää tässä asiassa mahdollisimman aktiivisesti, että ihmiset on tosiaan tietoisia, mistä on kyse. Ja ennen kaikkea me halutaan myös seurata, miten tämä datapolitiikka ja sen siihen liittyvät toimenpiteet kehittyvät ja miten me voidaan niitä edistää ja tarpeen mukaan tehdä sitten korjausliikkeitä, jos asiat ei mene siihen suuntaan. Mutta kuten sanottua, niin tämä on ihan keskeinen osa meidän uutta strategiaa ja tässä tullaan varmasti niin kuin monella tavalla katsomaan myös läpäisevästi ja paitsi tätä kokonaisuutta, niin muissa osioissa sit myös strategian toimenpideohjelmissa, että millä tavalla tämä avoimen tieteen näkökulma ja tämä datapolitiikan näkökulma näyttäytyy siellä. Seuraava. Joo, tämän enempää mä en aio tässä puhua. Toivotan tosiaan tervetulleeksi kaikkia. Sitten mä luulen, että me siirrytään nyt ihan seuraavaan puheenvuoroon, joka onkin sitten Jukka Rantasaari tulee puhumaan meille näistä toimenpiteistä. Eikö se näin ollut? Ole hyvä. Kiitos. Kiitos Riitta.